Du sa ringan tänne Star Trek. Aha, no nyt tuli User in your channel, started recording, vittu. Ihan homo juttu. Eiks ookin? Miskalle tehtiin kivoja operaatioita kellarissa. Miska karkasi 18 vuoden ikäisenä kellarista, jonne hänet oli teljetty 10-vuotiaana. Kun Miska pääsi ulos, hän ei osannut akkosia enää. Joten Miska joutui uudestaan kouluun. Hän aloitti 4. luokalta uudestaan 18-vuotiaana. Hän oli luokan takkoja. Hän oli niinkun koulukiusaaja. Hän kiusasi kaikkia vaahtosammuttimia ja kaikkia piirustuksia ja kaikkia tällaista. Ja sitten Miska teki itsemurhan. Mitä vittua? Sitten Miska. Missä pääsi laaseen? Missä Miska jatkoi koulukiusaamista? Sitten pääsi amikseen. Meni yläasteelle ja yläasteelta päästyään Miska valitsi lukion, kävi 2 vuotta lukiota ja hän lopetti, koska hänestä ei ollut siihen. Sitten hän vaihtoi amiksen Raksa-alalle ja Raksa-alalta hän ei oikein osannut tehdä mitään ja kaikki talot kaatui ja näin. Ja hänet nostettiin syytä häntä vastaatellen näin. Sitten tämä Miskan oma tekemä yritys Miska Oy Pojat se kaatui ja ne sai 500 tonnin sakot ja sitten Miska osti mönkien ja sitä lähti ajelee vähän ja sitten tuli nämä kaikki muut ja heitti vähän C4 ja sitten tapahtui semmoista, että se meni järveen ja vakuutus ei korvannut enää kun Miska leikki. Nee, ja sitten sitten tapahtui niin, että Miska heräsi ja meni taas Raksalle. Sen pituinen. Stationary Kani.